Ja Maxi-radalle lähtee joukkue 133 Oulun seudun Kassi Maxi, Australian paimenkoira Aava ja Marjo Rajalampi. Valmistautuvat 134, 135, 136. Ja Passin porukalla siellä alla 10 ja 0 tulossa. Median radalla on menossa joukkue numero 84, Pietarsaaren Tendenseura, Anna-Maria Kokeila ja Hessu. Valmistautuu 85, 86 ja 87. Ja Mineissä lähdössä 17. Kainuun seurakoira ja terrierin kerho ja Heikkinen Ilonnan kanssa. Siellä tulos 30-68, ykköskoirakko, kakkoskoirakko hylätty suoritus. Lopo 99, kolmas koirakko teki tuloksen 0,6.